Remo täällä ja tervetuloa kokoelman katsaukseen infovideoon. Elikkä kuten tiedetään, Hockey Ultimate Team sisältää satoja kokoelmia. Varsinaisesti eri liigojen kokoelmissa. Näistä kokoelmista on luvattavina bonuksia, joita saa kun suorittaa kyseiset kokoelmat, elikkä toisin sanoen hankkii kaikki kokoelmiin kuuluvat kortit. Ja näin ollen siitä saadaan tietty määrä paketteja, jotka ovat joko kulta, hopea tai bronssipaketteja. Kuten viime vuonna tein sarjan kokoelmakatsauksista. Se oli aika menestys, sieltä tuli esimerkiksi semmonen äijä kuin Bure, josta tuli sitten oikeastaan semmonen enemmän tai vähemmän ilmiö tällä kanavalla. Kokoelmakatsaus-sarjan videoiden tarkoituksena on esitellä näitä kokoelmia, niiden sisältöjä, kertoa niiden arvoista ja totta kai lopuksi avata sen kyseisen kokoelman valmistumisbonuspaketit. Käytännössä siis videot jakautuvat kahteen osaan, laajoihin tilastoihin näistä kokoelmista, jotka kestävät kuitenkin hyvin nopeahkon ajan, sekä niihin paketteihin. Voisin toki suorittaa näitä kokoelmia ihan yksinäni ostelemalla niitä, mutta minun statukseni ollen YouTubettaja, niin siihen ei yksinkertaisesti ole aikaa, ja tämä on mahdollisuus tehdä yhteisöni kanssa yhteistyötä näiden videoiden suhteen, varsinkin kun toisin kuin viime vuonna haastesarja ei ole enää olemassa NHL 16 osalta. Tarkoitan täällä siis sitä, että katsojat, te voitte vapaaehtoisesti tai minulta saadun palkkion myötä tai sitä vastaan lainata minulle näitä kokoelmia niin, että systeemi nopeutuisi aivan itsestään ja sitä kautta saada valmiiksi näitä videoita teille katsottavaksi näistä kokoelmista. Ja se nimenomaan on tämän videon tarkoitus. Informoida siitä, että olen tästä lähtien teidän käytettävissänne, jos haluatte, että lainaisitte minulle kokoelmaa. Näitä pelivideoiden teko tarkoituksia varten. Erityisesti toivon, että teillä olisi jokin kommunikointiväline käytössä. Yleisinä tästä siis tietysti esimerkiksi nimenomaan PS4 chat mikrofoni, tai mikä taas mikä siihen on liitetty, tai sitten Skype, jossa on myöskin hyvin käytännöllistä olla. Tämä kommunikointiyhteys on hyvä videon kannalta, varsinkin jos se on Skypessä, koska mä en vielä osaa nauhoittaa tuolta PS4-chatista suoraan, mutta mä tiedän, että siihen on keino, mutta joka tapauksessa niin se olisi hyvä keino myöskin teille päästä kysymään jotain jostain tietyistä arveluttavista asioista tai ihan vaan käytännön asioista, vaikka tämän hutin suhteen tai muuten. Ja todellakin se yhteydenpito sanallisesti kommunikoiden helpottaa ja nopeuttaa myöskin näiden kokoelmien tekoa huomattavasti ja niiden lainaamista ja palautusprosessia käyttäjien välillä. Tosi kuin viime vuonna, jolloin mä itse asiassa vaadin teitä katsojia ottamaan palkkiot niistä saaduista kokoelmista, niin mä toivoisin, että se olisi sama tilanne myöskin tänä vuonna. Mutta kuten tuosta mun rahatilanteesta näkyy, niin se ei ainakaan vielä ole mahdollista. Eli toisin kuin viime vuonna on kaksi tapaa käytännössä, miten näitä kokoelmia mulle tullaan lainaamaan. Ja se on oikeastaan ihan teistä itsestä kiinni. Nämä kaksi vaihtoehtoa on seuraavat. Yksi. Lainaatte mulle videontekotarkoituksessa kokoelmaa ilman palkkiota. Ja kaksi. Saatte siitä korvauksen coinseina. Mä sanon, jos te tuutte lainaa mulle jotain kokoelmaa ja te sanotte, että kiitos, palkkio olisi tästä suodullinen. Siinä ei ole mitään hävettävää. Itse asiassa mä kannustan siihen. Mutta mä voin sanoa siihen, että mulla ei sillä hetkellä ole varaa maksaa sitä palkkiota, minkä mä asetan nyt seuraavien standardien rajoissa. Elikkä, tossa on listattu nyt myöskin hopea- ja bronssipaketit, mutta mä en vielä ota hopea- ja bronssipakettikokoelmia vastaan. Elikkä Euroopan liigoista tai sitten bronssikokoelmista, niin ei vielä. Vasta aikaisintaan joulukuussa, ja mä tuun siitä mainitsemaan jossain videoissa sitten, kun se on mahdollista. Mutta siinä on nuo kyseiset palkkiot joistain kyseisestä kokoelmista. Elikkä näin esimerkiksi bronssikokoelmilla se on 500 coinsia per yksi paketti. Hopeakokoelmilla se on 1000 coinsia per paketti. Ja kultakokoelmilla se on 2000 coinsia per paketti, mitä siitä kokoelmasta saa. Näin ollen
että muistatte varmaan viime vuonna, ne oli korkeimmat ne lukumäärät. Mutta se johtui siitä, että silloin oli vähemmän paketteja saatavilla yhteensä näistä kokoelmista. Nimittäin tälle vuodelle näiden pakettibonusten määrät per kokoelma on noussut huomattavasti. Jotenka jos te mietitte, että teoreettisesti mä maksasin jokaisesta paketista sen hinnan, minkä mä nyt tässä videossa olisin luvannut, niin se meinas yli reilua 500 tonnia, 508 tonnia yhteensä. Ja sitten noi samat luvut sitten noille hopea- ja pronssikokoelmille, mutta noille ne hopea- ja pronssikokoelmille tulee olemaan satunnaisia, jos niitä tulee olemaan, jotenka noihin lukuihin toivottavasti ei pääse. Ja muistakaa, että se, että jos te ette vaadi palkkiota esim. Kokoelmista, niin se johtaa enempien tai suurempaan määrään sitten esimerkiksi giveawayta tai vastaavaa semmoista toimintaa, kuten teambuildejä, mihin vaatii sitten enemmän sitä rahaa, kuin esimerkiksi tämmöisen NHL-kokoelman, kuten esimerkiksi Anaheimin maksamisesta 20 tonnia. Sillä saa jo esimerkiksi mielenkiintoisen teambuildin puolikkaan helposti jostain hopea pelaajasta esimerkiksi. Vielä yksi erittäin tärkeä mainitsemisen arvoinen asia, ja se johtuu yleisesti yhteisön informoimisesta näiden kokoelmien suhteen. Elikkä mitä mä meinaan tällä on esimerkiksi se, että jos mä vaikka teen jonkun kokoelman jonkun kyseisen lainaajan kanssa, oletetaan, että päivä olisi vaikka joku tiistai, ja mä oon tehnyt sen. Ja sit sattuu olemaan silleen, että sitten vaikkapa muutaman päivän päästä, oletetaan, että lauantaina, tulisi joku äijä kyselee, että voisiko lainata tämän kokoelman, niin mä joudunkin sitten sanoa silleen, että oho, mä tein tämän kokoelman jo. Että mitäs nyt sitten? No ei kai se sitten onnistu enää, ei siinä olisi mitään järkeä. Jotenka näin ollen on tärkeetä, että mä informoin tästä kokoelmien suorittamisen jatkuvuudesta itsessään mun videoissa. Ja tää informoiminen tulee tapahtumaan deskissä, eli videon kuvauksessa, mitä te pystytte painaa aina videoista, näytä kuvaus, ja siellä on sitten informoituna alaotsikolla suoritetut NHL-kokoelmat. Ja sinne tulee merkitsemään sitten niitä kokoelmia, mitä mä oon tehnyt jo. Ja kuten te huomaatte tämän videon kuvauksesta, niin siellä on jo yksi joukkue mainittuna näin ollen. Ja se määrä tulee sitten lisääntymään sitä mukaan, mitä mukaan mä tuun tekemään niitä videoitakin. Ja nimenomaan julkaisemaan niitä. Enhän mä niitä enää sitten vanhoihin videoihin päivitä, niitä suoritettuja kokoelmia ja näin ollen. Elikkä siinä on käytännössä kaikki laimittainen info. Jos tulee jotain kysyttävää, totta kai kysykää ihmeessä asiasta. Ehti tämän videon kommenteissa ja näin ollen. Mutta siis elikkä tästä lokakuun alusta olen näin ollen teidän käytettävissänne. Jos nyt ei näillä haasteilla, mihin ei ollut aikaa käytännössä, niin sentään näille voi löytyä aikaa ottaa jonkinnäköistä yhteyttä, koska näin ollen niistä haasteista vielä, niin niitä tulisi vaan niin paljon, että se veisi mun ajan ja tilan käytännössä. Ja jos mä tekisin vaikka haastaremo osa 1, niin se johtaisi siihen, että sieltä löytyy ne kaikki muut, jotka haluais sen matsin, mutta mä en pysty sitä antamaan ajallisten resurssien turvin, joten näin ollen tää yksi, joka sais jo sen matsin, tai ne, jotka sais sen matsin tubeen, niin ne on silloin etuoikeutettuja suhteessa muihin. Ja se ei ole tasa-arvoisuutta, johon mä pyrkisin tämmöisillä yhteisön välisillä toiminnalla. Joten näin ollen katson, että kaikista tasapuolisinta on se, että en yksinkertaisesti pelaa Unranked-pelejä oikeastaan ketään vastaan. Ja tää myöskin koskee ihan niitä pelejä, mitä mä en välttämättä nauhoittaisi. Koska mulle käytännössä pelaaminen ystävän kanssa Unranked-matsin, jota mä en nauhoita, on mulle ajan tuhlausta. Joten siinä se näiden videoiden osalta, tän infon osalta, ja se siitä. Nähdään myöhemmin niissä kokoelmavideoissa, mitkä alkaa niin sanotusti ajallaan. Näkemisiin.